Nauhoitus päällä. Joo, ei tästä tiedä, mutta jos menis nyt hitaamman nettiyhteydellä, niin joskus se kannattaa. Kaikki on tasavertaisia. Niin, tai siis kaikilla toimii yhtä huonosti ja välillä se on ihan tarpeeksi. Kun siinä on just se, että jos mä yritän lähettää tolle koodia, kun tuolla on täysin täynnä kaikki. Oli se netti tai prosessori tai muisti tai mikä vaan, niin se voi aiheuttaa ongelmia, että se ei, mun peli ei saa esimerkiksi vastausta tarpeeksi nopeasti. Niin päättelee, että yhteys on poikki. Joo, kun mä en tiedä, onko se niinku tää boksi vai onko se niinku mun nettiyhteys vai onko se molemmat vai niinku... Mä luulen, että se on varmaan ne vaikuttaa, mitä sä äsken sanoit, ja plussi tämän pelin kehittäjien. Nyt kuuluu taas kahtena, eli sä oot luultavasti päässyt peliin. Okei. Mä oon vielä loisissakin. Joo, mulla vielä loisissakin. Joo, toi tulee nyt sekä niin kuin Xboxin että niin kuin pelin kautta toi. Okei. Tässä on vaan nyt se huono puoli, että... Me saatetaan olla edelleen, joo, tää on tosiaan siinä niinku ensimmäisessä missilissä, jostain syystä tää ei niinku mulle seivannut tätä peliä tän pidemmälle. Niin, no se on varmaan sun henkilökohtainen peli, että mennään vaan auttamaan kaverin peliä niin sitten, joo. Mutta joo, ei tää, no, jos tää toimii, niin mä oon bueno tän kanssa. Niin, mä voin tehdä sillä lailla, että niinku mä menen itekseni ton samaan pisteeseen, missä me nyt ollaan Henrin kanssa vaikka. Joo. Niin, sitten mä olin ihan OP, mun levelit on ihan vitun korkealla ja sitten te olette kateellisia mulle. Jotain sinne päin. Kyllä se mulle sopii. Hetkinen. Mitä kävi? Mä taisin, että niiden kaikkien niin vaatteiden toi väri muuttuu, kun muuttaa. Okei. Okay. Joo, tää on tätä. Hei, kato, sulla on toi lila toi niinku sun ympyräkin. Joo, niin on. Onko se laaseri? Oiskohan se laaserikin? Oisko siinä, ois vähän siistiä? Ois se ihan aika siistiä, joo. Onko sä päivittänyt aseet? Mä päivittänyt. Joo, mulla on Mark 7 rynnäkkökivääri. Nice. Joo, todella jees. Eli muista, oikos mä katsotaan. Siis sulla on siinä kaksi väriä, pää- ja sivuväri. Se on Style ja Mania Support Color. Joo. Noni, jes, sain vai. Onks teillä minkälainen niinku toi? Kukaako tai? Ihan hyvin toimii, ei oo mitään ongelmaa. Okei. Okay. Hyvä homma. Tää vaikuttais toimivan paremmin itseasiassa tälle. Niin, totta. Ainakin näin tällä hetkellä. Tää pysyy vaan. Joo, siis kun se saattaa mitottaa sen kaistan niin kuin serverin mukaan. Ja jos sulla on 4G-yhteyksen päässä se boksi, niin se sitten mitottaa vaan sen 4G-yhteyden mukaan. Eli päivittää meitä niinku... joku 10 millisekuntia tai parikymmentä millisekuntia myöhemmin. Se on ehkä parempi niin. Se on hyvä, jos se toimii oikeasti paremmin noin. Jep. Go now. Et periaatteessa ongelmat voi tulla siitä, jos oikeasti on niinku... Serveri on liian nopea ja klientit on hitaampia. No niin. Leikitään, että mentiin ajassa taaksepäin. Me vedettiin huonoa kamaa ja saatiin takauma. Niin. Flashback. Jep. Tää on täysin looginen selitys kybertarinassa. Sori Henri, me ei sun profiilin toi progressi meni hukkaan.
Ei se mitään. Look, when we need a company rally or inspirational calf mugs to hand out, I'll let you know, okay? Why the hostility, Poon? All I'm saying is that we should stick together in a time of crisis, and that we're here to help in any way we can. And all I'm saying is that I don't see how you can help right now. The Ascent group is gone, and the board has gone quieter than a null space to Carlin. Maybe you people should start looking to what's next. The Ascent group is not just the board, Poon. It's us. All of us. Around an idea. The corporation can only collapse if we Mä tykkään tästä kaverista. Meidän fikseen. Tulee kovat puheet, tulee paikka. Dym. Näyttää mistä kanapissii perin. Räppi soi takaperin. Cinder idiots. Oh, look at you. Positively bristling with ambition and a taste for mindless violence. Yes. Joo, totta mä oon kyllä ihan... Siis se näkee heti meikän sanon, että joo, mindless violence tulee mieleen samoin. This is a crisis supernova. The Ascent group has collapsed. Our ecology's gone into default. And we've lost contact with the board. Itse toi Hexen kyborg. Arvoton monsteri. No one is getting paid, and Corpsec will soon realize that they're risking their necks for exactly zero Ukraines. We can expect security to implode before the cycle. Se meidän arvokkuus nyt häviää, kun on muuta pelleä vielä. Mikä arvokkuus? The Ascent Group AGI suddenly went quiet. It's never happened before. So the market went apeshit and forced the Ascent Group into a media bankruptcy. Nyt toi portsarikin heristelee tota pesäpallomailaa meille. Now all local SIs are operating independently. Hundreds of optimizer protocols fighting for the same scraps. We gotta see nutrient and energy shortages within just a few cycles. Thousands of habbers here will suffer. Am I painting a bleak enough picture for you? We're mutually dependent on the neighboring clusters for food, energy, and other essentials. So let's get something done. But it looks like we're gonna have to Why so serious? The other stack bosses have agreed to meet. They're a bunch of incompetent hard noses, so don't get your hopes up. But I don't see any other options, and my imp won't shut up about this being the only way forward. I want you to handle security for the moot. Tää välttämättä on paras mahdollinen idea. You always expect to see a few witless wonders stepping up to bat. The Turbo Vipers are already trying on a protection racket so stupid it defies comprehension. No ei, mikä ihme, että nimi on Turbo Vipers. No, kaikilla jengillä pitää olla mahdollisimman typerä nimi. Threatening to attack the meeting, and I want you there if they do. The latest cream of the scum crop out there. With everything going on, they're seeing an opportunity to strengthen their stock. But I won't allow that on my watch. Can't give in to the imbeciles. Considering the way things have been falling apart these last few months, we should have seen it coming. But yeah, this is the largest corporate collapse yet on Velis. Uncharted territory. I expect they're busy ejecting themselves from this mess and assigning blame to everyone else. First they run the entire corporation into the ground, and then they shut themselves into the Skyview levels. Tää on vähän niin kuin Nokia. Yes, that's what you can expect from a bunch of greedy fools. Nokia on nyt mennyt. Konkkaa ja nyt sitä pitää sitten... Joku iiloppi ollut tänkin yhtiön johdossa. No. Missä mun rahat? But I'm hoping it'll be a little while before Corpsec realize the magnitude of this disaster and leave their posts. Yeah, so with the corporation gone to put, ownership of the arcology is in flux. The other corporations will be sending in CDTs to grab what they can. We're like an AUG 6 stiff right now, soon to be hacked up for parts by a bunch of greedy grafters. It's all very clever. No single cluster is self-sufficient. You're smart enough to figure out why. And if I can reach an agreement with the other bosses, I believe we have a fair shot at getting through this. All right, enough questions. First, I need you to go to the grinder and scout ahead. All right. Gotcha. You need to gear up.
won't just be facing deep sink. No need. We got that, we got. Shut up. Me vaan mennään ampumaan random porukkaa. Joo, eiköhän meillä tota noin niin. Sitten täällä jotain ryöstettämää. Basic komponentti. Ihan hyvä. Onks sä kuluttanut, tulis teille nyt kaikille sen myös se komponentti? Joo, tuli ilmoitus. Tulla, joo. Yes. Joo. Hyvä homma. Koska toi aseiden päivitys lienee ihan tärkeä osa tätä, jep, tätä juttua. Käydä tossa kattomassa kanssa. Näitä ei tarvitse käyttää, kun nää voi vaan ampua paskaksi, jos on. Joo. Se on basic komponentti penkillä, niin. Niinpä onkin. Shut the fuck up. Tää on kyllä hyvä tää handscan. Se on iso badaboom. Joo, mä vaan testaan tätä energiaa. Kyllä tää nyt what? Tuntuu toimivan paremmin kuin. Yeah. Joo, pohjoisessa on kahdessa porukka. Miks tää ATM-lähdessä on? Ei vielä onnistu. Tää on eri suunnassa. Mennään tänne tänne. Basic komponentti löytyy. Yes, on top daddy. Siellä on siellä laatikoita avattavaksi. Mitä me saa? Health pack löytyy. Sitä ylhäällä mitään. Ne ei pääs. Joo. Jos siinä on tämmönen hologrammi-nauha, mikä estää liikkumisen. Nyt on menee takas päin. Asiat tulee. Ehkä porukkaa. Onko siellä porukka? Yksi epäilyttävän näköinen tyyppi tulee. Ammutaan se. Niitä kun luodit maksaa. Dirty Chrome. Vai tääkin vie oikeen suuntaan. Aina oli siville. No, ne tuli kohti. Otas vähän vaihan asia. Takaa tulee. Mitä hetkinen? Takaa tulee. Oho. Lagi. Serveri lagi. Mua crash. Joo, selkeästi. Mulla tuli joku errori, jota mä en ole ikinä edes nähnyt tässä boksilla. Joku jotain videorenderingistä se puhuu, sit se meni äkkiä. Mitä? Mitä? Paska. Nyt se lataa kauhean kauan. Xbox-saavutukset. Täällä on tämmönen kuin Party Crashed. Mutta onko nää pelintekijät silleen niinku laittanut saavutukseen, kun peli crashaa, niin. Se tulee Xbox-saavutus. Xbox-saavutus siitä. Totta. No, aika moista kyllä. Pisti invitit. Jotain hyvää ja jotain huonoa. Sitten jännitetään, että mihin me ilmestytään. Okei, me ollaan kadulla. No katos, ei mennyt kauhean tosiaan. Mä vaihan tuossa aseen. Kuuluuks mun ääni kahta? Joo, kuuluu. Sulla kuuluu itses kans. Entäs nyt? Nyt kuuluu. Tulee! Jes, teki ok.
kaikki joo. Olkaa. Noniin. Tuo robotti vie kaiken luuti. Epäreilua. Mitä täällä on? Ei mitään. Ne pitäis olla itsellä kans semmonen robotti. Nee. Nää. Basic component. Mitä siellä tapahtuu siellä? Täällä on jotain ikäviä tyyppejä. Oho, joku se perikönä. Täällä ei ihan kunnolla. Sillä viisi. I need a lift. Se saattaa se Deus Exekin olla ihan jees pelattavaa. Siinä on aika paljon luettavaa. Se on vähän vanhempia. Niin joo. Ai tässä on tuhottava ympäristökin. Joo, suunnilleen, totta kai. Se oli siviili. Ei mitään hauskaa. Tulee. Se on hyvä, kun nää paikalliset on vaan ihan flegmaattisia, vaikka kun tulitaisteluun käydään niin naapurissa. No niin, mä oon tottunut siihen. Joo, taas täällä paukkuu. Mikä täällä on joku? Täällä on porukkaa. Oi! Sitten luuttia. Skill pointti löytyy täältä, joo! Tässä löysit jotain kivaa. Mä löysin vaan häksin oven ja löysin skill pointin. Oi oi. Nice. Jees. Ika nice. Mitäs täällä? Luuttaaminen kannattaa. Kyllä. Täällä olisi lisää noita ikäviä tyyppejä. Takaa tulee ekaan. Penni lähtee luuttamaan. Basic komponentti on hyviä, saat niillä sitä. Kenen naama tossa ATM:ssä? Jos pitäis arvata, niin varmaan joku devaaja, mutta en oo ihan joku varma. Joku Bill Gates. Joku semmonen, joo. Paikallinen Bill Gates. Joo. The grinder is no fucking playground.
Corpsec rarely bothers. The place is ruled by creeps and assholes. All of them armed to the teeth. Tää on mun laittu. Supervisor hat. Joo. Mitä? Takaa tulee. Mitä? Entä? Tää tuntuu, että tää energipistoli niinku ei ampus siihen minuun. Oho, mä yritin tappaa Ramia, mutta mä tajusinkin, että se ei ollutkaan vihollinen, vaan se olikin Rami. Ymmärrän. No, se on. Ymmärrän. Hetkinen, tuonne, okei. Tuo ikäviä tyyppejä alakerrassa. On is fun fun. Mä oon käytänyt noita mun abiliteja ollenkaan, niitä augmentaatioita. Ei niitä oo pakko käyttää. Mut joskus ne voi olla esimerkiksi niitä pomoja vastaan ihan keteviä. Jep. Jep. Taas komponentti. Oi oi. Weapon skin, dark metal. Oi oi. Oi oi oi. Kyllä meitä nyt lahjotaan. Tänne täällä muuten tulee lisää asiakkaita. Takaovesta tuli joku. Mitä? Miltä ei osunut siihen? Se on Rami. Siis mä menin tuohon samaan, niinku, että mä katsoin, että Ramia, siis se, toi väritys on niinku jotenkin ei hyvää saanut. Päivää, jätkät. Noi punaiset housut, noi punaiset housut. Niin. Ai punaiset housut. Niin ne, oikeesti mä katsoin toinen sen jengi. Punaiset housut. Joo. Seuraavaks mä pukeudun pelkkään mustaan, niin ei. Se pitää olla selkeet. Täällä on semmoset yksiväriset. Eihän näillä ole punaisia housuja. On näköjään joilla. Joo. Näilläkin on mustat housut. Jotenkin punainen tuntuu olevan näin. Oi, perikele, mun turretti hei. Voisi mennä häksää? Ei, ei voi. Okei. Okay. Eikö pysty? Se on hitsi. Kovetin, mutta ei, ei se onnistu. Manuaalinen hakkerointi 7.62. Joo. Tos niin meidän levelit on kyllä aika vitun korkeita tähän tehtyä. On, on ihan ok. Nää fullchromet. Eihän nää on niin kovia. Täällä on jotain porukkaa. Siinä on helttiä. Kaa siitä helttiä. Dread. Tossa. Nyt vähän jokää. Se on tuo lataus. Mm. Joo, lataus jokkäys. Mutta mennäänkö me takas sinne? Niin me joo, mennään vaan. Mennään vaan. Henksi tarvii helttiä. Jep. Joo. Hyvä, että ollaan varovainen. Henksi käyttää vaan suojia, niin... Joo, mä pysyn täällä vähän taas. Mäkään oon hyvässä kunnossa, mutta... Mennäänpä etsimään näitä fulkoneja. Siinä on yks.
Takaa tulee. Ah, nää on helppoja kuin mitä. Mä oon jo, mä oon kato ylilevelisiä tähän. Tulee. Tää on helppoa, pojat, helppoa. Helppoa kuin heidän teko. Keskele vaan vittu. Kaikki kumoo. Noin, sohna, no syytä. Syytä on taito. Ja sinäkin tosta ja tosta. Tästä mihin, kato. Ui, ui. Ja ne saattaa, känkkä saattaa ihan oikeesti tapaa myöskin, että... Oh, vittu! Nyt tää on pois, se on pois. On kuullut se. Vasemmalta. Mitä? Ah. Miks, hetkinen, miks mun... Dredi vaihtu pistoolin? Sä poimit sen. Me voidaan pitää sillä aikaa, kun vaihdat. Joo. Siinä on se typerä juttu, että saattaa, jos sä painat sitä liian kauan, niin se ottaa sen käyttöön. Niin joo. The meeting location. Niin ei, kun niitä oli tää paikka. Tää oli tää paikka. Vois vähän luuta täällä ympäristöä. Että... Joo, ei tässä hirveesti ollut. Mä vähän viimeksi kattelin sitä, niin se on vaan toi pomotappelu. Mistä täältä se on? ATM-mia tai... Ei mitään tästä tällä hetkellä. No. Tätä saa OP tässä olla. Joo. Oi oi. Jes. Nyt perkele. Kas niin. Meni kokous ihan hyvin siihen asti, kunnes joku tuli kuokkimaan. Kuokka vierestä tuli sisään. Seinästä. On meidän kokous. Pörsti. Lee. Laitakaakin. Niin. Nyt tulee tää iso kiinni. Onkohan se iso tyyppi, se, niin se boss? Nää on näitä tämmösiä jotain niinku... kakkostason meiliä. Niin. Nää on niitä harjoittelijoita. Niin. Ne on niinku... Tettiläisiä. Ne on niinku joo. Harjoituksissa niin. Voi vielä elossa. Joo. I'm coming out of Bios. Totta kai. Raging success. The other bosses are on board. Kyberkädet tällä tyypillä. Vähän niinku Henksi. Jep. We still have plenty of work to do. Niinku Henksi kyllä koviksi. Joo. But who the flaming fuck with those amped up flatliners? Damn it! I need more problems about as much as I need a rectum on my forehead. And yes, I know there are a few evolutionary hands like that around. Did you get my drift? Someone's pinging me. Hang on. Paskan tak käsi seisonnalla. Yes. Yes. No. Fuck. Hyvä keskustelu. Hyvä puhelua. While we were splooging all over ourselves here, someone went and grabbed a whole bunch of habbers. My habbers! Seems the attack here was a diversion for the kidnapping. I gotta get back. Don't stray too far!
I have a feeling we'll need your help again soon. Mission complete. Yeah. Okei. Okay. Sitten takaisin ja päivittämään aseita. Krässäskö? Mä en tiiä. Nyt se, siltä se vaikuttaa, mutta... Se voi olla vaan tosi hidasta ja sit se on sitten krässässä. Täytyis nähdä joku... Joo, täällä kävelee paikallaan porukka. No niin, se krässä. Joo, se krässä. Krässäs tosiaan. Lopetti tilanteen päivittämisen. Heittääköhän se vaan ulos sitten. Se on varmaan taas se näyttömuistini. Joo. Ja kun se on ollut erilainen tossa näyttömuistin. Joo, Lost Connection. Niin kuin... Joo. Okay. Oh, mitä? Mulla ei krässännyt. Se vaan heitti meidät ulos vai? Se heitti vaan teidät ulos ilmeisesti. Jaha. Okei. Okay. Uusia, okay. Uusia pukeja. No niin, tota... Mä ilman teitä.